Vanha puukelkka oli sinun hevosesi. Hei huputiti, minä työnnän sinut mäkeen. Minä työnnän sinut nyt pimeään ja alan työstää tätä talvea, sillä minulla on kieli, jonka voi liimata lukkoon. Koetan kaivautua sinuun, sinä kaivoakin syvemmälle hukkunut. Tule esiin. Onneton ajantakainen haamu. On taas talvi, nurkassa kuusi, ja 6-vuotiaana istuin syliisi. Marras kaulii valoa, vailla vastausta. Sinussa on niin paljon pälviä, sohjoinen kangastus. Päälläsi surun purkautuva pusero. Tulisit edes eteiseen sieltä.